Hyvä, täällä tarkastetaan poikien asentoa. Se on oikein. Ryhdikäs ilme siihen lavan reunalle. Ja palkittavat pelaajat. Paras pelaaja, ei enempää eikä vähempää, Rafael Lehtonen. Sitten täällä lukee, että Oskari Viitala. Eemeli Salmelin ja Antti Aarni, kehittyneimmät pelaajat. Ai Eemeli ei ole paikalla, okei. Noniin, sieltä tulee teille pikkupokaalit. No, olitko sinä tämä, joka on ihan paras pelaaja nimen sai tässä? En mä tiedä. Elikkä Rafael. Joo, hyvä. Mitäs arvelet, mitkä ominaisuudet susta tekee joukkueen parhaan pelaajan? No, en mä tiedä. Oot sä ahkera harjoittelija? No joo. Paljon sä pomputtelet? Mä oon huono pomputtamaan. Okei, no mikä se olisi semmonen sun oikein ekstra hyvä taito, mitä sä osaat? No mä oon hyvä harhauttelussa ja vedossa. No se on äärimmäisen tärkeää. Kiitoksia, tsemppiä kaikille pojille. Ja tästäkin jaetaan muutama mitalli. Te voitte siirtyä sinne alas, pojat. Sitten jaetaan pojille ensin kultaisen mitalin saa Oskari Viitala. Ja hopeisen Antti Aarni. Ja Rafael Lehtonen, myös hopeinen mitali kaulaan. Sitten pronssisen mitalin saa Markus Kruut. Taavi Paananen. Johannes Pessi. Ja Elias Viitanen. Hyvä pojat. No, vielä kättelyt sinne Kurren kanssa, noin. Ja ei muuta kuin mahtavaa, että täällä on näitä mitalikaulaisia tyyppejä ja jatkakaa samaan malliin ja ensi kesänä uudet haasteet. Kiitoksia teille.